joista puhutaan tämän matsin aikana. Muun muassa puolustajapareja siellä on vaihdettu ja samaten puolustajapareja sikäli vaihdettu, että kentällisten taakse niitä on myöskin muutettu. Sekä Kekäläisen ja Alatalon viereen on nostettu Timo Peltomaa ja Marko Virtanen on vastaavasti siirretty sitten Kiekko Espoon Tero Lehterän ja HPK:n Juha Ylösen rinnalle niin sanottuun Suomen neljänteen kentälliseen. Alkuperäisten ennakkotietojen mukaan molempien pitäisi aloittaa neljällä kentällisellä. Kyllä, Pentti Matikainen sanoo aivan selkeästi, että he pelaa neljällä ja pyrkii sitä kautta myöskin tempolisäykseen, koska on oletettavaa, että meidän luisteluvoima on parempi kuin saksalaisilla. Ja toisaalta saksalaisten kiekkovarmuus ei ole sitä luokkaa kuin Ruotsilla, että heitä pitäisi niinku pystyä hyvinkin riskillä luistelulla häiritseen koko ajan. Ja Pentti Matikaisen kanssa, kun keskustelin ennen ottelua, niin sitähän korosti ennen kaikkea, että missään nimessä saksalaisten kanssa tällaiseen painiskeluun ei pidä lähteä. Sen saksalaiset osaavat erittäin hyvin, vaan kiekko pitää liikkua, miesten pitää liikkua, että saadaan peli kulkemaan. Suomen ykköskenttä on tänään Jukka Seppo 13, Jarkko Varvio 28, Juha Riihijärvi 24. Puolustajaparina tällä kolmikolla on takana 4, Marko Kiprusov ja 5, Timo Jutila. Suomen joukkueen kapteeni juuri siinä vielä kuvassa. Saksalaisten ykköskentällinen on numero 14, Christian Schmidt. Hän on keskushyökkääjä. Sitten Jörg Hanri, 23, on vasen laituri. Ja 15, Ernst Köpp on oikea laituri. Ja puolustajaparina on 3, Torsten Kiinas ja 8, Heinrich Schill. Tässä kentässä nyt on tämä Ernst Köpp mielenkiintoinen tuttavuus sillä tavalla, että hän pelasi tuohon pitkälti sarjaa ja johti jopa Saksan maalintekijän tilastoa kaikista kanadalaisista ja ulkomaalaisista huolimatta. Sen jälkeen loukkasi käteensä ja jäi siitä ihan kärjestä ulos. Ottelu täydessä vauhdissa ja te olette mukana suorassa lähetyksessä Pietarista. Suomalaiset joutuvat hakemaan kiekko omasta päädystä. Kiprusov, joka pelasi eilen varsin kohtuullisen ottelun, mutta on tänään vaihdettu siis Timo Jutilan pariksi. Sitten Jutila hakee varmiota. Saksalaiset kuitenkin helposti katkaisevat. Kiekko lyödään Suomen päätyyn ja Suomen maalissa. Tänään on Ari-Pekka Siekkinen. Eilen hän Sakari Lindfors pelasi erinomaisen ottelun Ruotsia vastaan. Jälleen Varmio kiekon kanssa. Ja ensimmäinen laukaus. Kiekko pystyy saksalaispuolustajaan kovavetoisten maalin kulmalla. Ja saksalaismaalivahti Christian Rüttel joutuu ensimmäistä kertaa pistämään näpyskän kiekon päälle. Ja molemmat vaihtavat. Suomen kakkoskentällinen on tänään niin kuin eilenkin. Raitanen 25, Korpisalo 42, Varis 40, puolustajaparina 12, Laukkanen 6, Sormunen. Thomas Abstreiter johtaa tänään Saksan niin sanottua kakkoskentällistä, vaikka aloittamassa olikin 28, Jürgen Rumrich. Laukkanen ja rännin kautta kiekko saksalaispäätyyn. Rumrich saa kiekon voimakkaasti ja tulee siniviivan ja jättää mainiosti takaa tulevalle omalle pelaajalle, mutta paitsi on vihennys tulee. Daniel Kuntse, puolustaja numero 19, oli pelaaja, joka kiirehti paitsi on. Kun kuvassa on Saksan valmentaja Ludek Bugats. Ludek on käynyt paljon Suomen valmentajia kouluttamassa useana vuonna peräkkäin tuolla huippuvalmentajaseminaarilla. Ja mieshän on tohtori arvoltaan, joten kyllä hänellä tietämystä jääkiekon saralta riittää. Aloitus Suomen puolustus siniviivan tuntumasta keskialueen puolelta. Molemmat ovat jälleen vaihtaneet kentällisiä. Suomella on nyt Jarmo Kekäläisen johtama kentällinen, joka pelasi eilen Ruotsia vastaan erinomaisesti. Teki muun muassa molemmat Suomen maalit. Kekäläinen juuri kiekon kanssa menettää sen kuitenkin saksalaispelaajille. Ja näin maalivahti Rüttel puuttuu hetkeksi peliin. Paini on kova heti välittömästi. Siinä maalin kulmalla odotti jo maalin paikka. Alatalo ensimmäinen rangaistus on myöskin tulossa. Ottelun päätuomarin käsi pystyssä, kun Timo Peltomaa siellä erittäin pahassa puristuksessa saksalaisista. Siellä oli puolustaja 25, Marko Rentsch, painamassa Peltomaata laitaa vasten. Ja kyllähän tietysti Peltomaa on sellainen pelaaja, että jos hänkin rupeaa painamaan, niin saattaa olla, että Rentschin pojalle käy siinä vähän ohraisesti. Rangaistus tulee ja se tulee saksalaispelaajalle.
ja hän on numero 21. Rainer Servets, Saksan kolmosketjun keskushyökkääjä. Ja peli on pelattu tällä hetkellä 1.27 ja Suomella ensimmäinen ylivoimapelimahdollisuus. Ja ylivoimapeli, ja Pentti Matikainen asettaa pelaamaan Jukka Sekon johtamaan suomalaiskenttälisen. Eli tässä nyt jätettiin Suomen niin sanottu neloskenttä kokonaan pois. Jutila löytää hyvin Riihijärven. Ja Riihijärvi hyvin takaa Jutilalle uudelleen. Jutilahan on tässä kuviossa aina suomalaisena viivamiehenä. Nyt siellä on Kiprusov sitten maalin edessä tekemässä samaa tehtävää kuin Huura eilisessä ottelussa. Hienosti maalin kulmalle ja siitä nyt Suomen ensimmäinen maali. Mainiosti maalin takaa Varvio syöttää, Riihijärvi tekee. Ja ottelua on pelattu ainoastaan 1.45, kun Suomi siirtyy 1-0 johtoon. Ja se oli ylivoimamaali ja rangaistusta ehti kulua ainoastaan 18 sekuntia. Ja Suomi 1-0 johdossa. Komea tilanteen rakentelu, jossa Juha Riihijärvi pienestä kulmasta tökkäsi kiekon ohi Christian Fryttelin. Erinomainen alku Suomen joukkueelle. Juha Riihijärvi on ennen tätä turnausta tehnyt maajoukkueessa 13 maalia, joten se oli hänen 14 maalinsa kaiken kaikkiaan maajoukkueen uralla. Uudet miehet ovat jälleen jäällä. Tämän parempaa alkua Suomi ei varmasti olisi voinut toivoa. Siellä on nyt Ylösen johtama niin sanottu neloskenttä jäällä. Lehterä. Ja kova laukaus jälleen tulee ja maalivahti Fryytelillä on vaikeuksia. 2-3 paikkaa tulee. Ja tuosta säpinästä luulisi jo, että kiekko saadaan verkkoon, mutta tällä kertaa Christian Fryytel saksalaismaalissa onnistuu pelastamaan tilanteen hyvin. Ylönen, Virtanen, Lehterä. Hyökkäyskolmikko hoiti tilanteen. Tämän kolmikon takana puolustaa pari Huura, Nuutinen ja se on Pentti Matikaiselta myöskin pieni muutos. Pasi Huurahan pelasi eilen Timo Jutilan kanssa ja Sami Nuutinen vastaavasti Marko Kiprusovin parina. Tämä alkaa aika tyypillisesti silleen, kun Pena oli suunnitellutkin, että tuosta avojäältä keskeltä pyritään hyvin keskelle pelaamaan koko ajan ja jätetään laidat niin kuin rauhaan, koska Pena oletti, että tuolla laitojen lähellä ja seinäpelissä saksalaiset on vahvoja. Ehkä niiden kanadalaisvaikutteiden takia heillähän pelaa paljon näitä niin sanottuja kahden passin miehiä. Tuohon avojäälle keskelle laidoista irti ja siitä vaan nopeita ratkaisuyrityksiä. Suomella hyvänäköinen tilanne, Juha Ylönen kiekon kanssa, hyvä syöttö maalin eteen ja lähellä on jälleen, ettei maali synny. Siinä Lehterä pääsi aivan vapaasta tilanteesta ohjaamaan. Hyvin pyörii kiekko nyt saksalaisalueella, sitten saksalaiset joutuvat lyömään pitkän kiekon ja aloitus viedään ilman muuta saksalaisalueelle. 2.35 pelattu ja todella mainiosti Suomen joukkue on ottelun aloittanut. Molemmat vaihtavat myöskin ne kentällisiä ja Suomelta. Jos mennään normaalin kiertojärjestyksen mukaan, kentälle tulisi ykköskentällinen, mutta sinne nyt tuleekin Raitasen johtama niin sanottu kakkoskenttä. Jos näitä nyt kentällisiä kannattaa sillä tavalla edes numeroida, Korpisalo oli aloituksessa. Saksalaiset saavat kiekon ainakin hetkeksi itselleen. Saksalta on Rainer Servesin johtama kentällinen, jossa laidolla pelaavat 11 Rent Vyga ja 22 Thomas Schenko. Puolustaja parina tällä parilla on takana 25 Marko Rents ja 20 Josef Lehner. Näin kertovat ennakkotiedot, mutta se ei tällä kentällisellä kyllä pidä paikkansa. Siellä pakkipari on ainakin muutettu. Siellä on 18 Daniel Kuntse ja 19 Mikael Bresak puolustavat tämän kentällisen takana. Kun Suomen peli pyörii erittäin hyvin Saksan maalin edustalla, Korpisalo menee hakemaan kulmauksesta. Kiekko antaa maalin taakse Raitaselle. Raitanen vierittää Varikselle, tämä takaisin Raitaselle ja nyt olisi Korpisalo täysin vapaana maalin edessä. Syöttöä hänelle ei missään vaiheessa saada ja näin Saksa tulee sitten yksittäiseen hyökkäysyrityksensä. Helposti kuitenkin kiekko viedään Thomas Schenkolta pois ja saman tien pistetään peli poikki. Selvästi Saksalla on ollut käynnistysvaikeuksia ottelussa ja rangaistus tulee saman tien. Kiinni pitämisestä näyttää ottelun erotuomari 2 minuutin rangaistusta ja rangaistusaitioon on menossa suomalaispelaaja. Ja hän on numero 40, Petri Varis. Kerrottakoon se kuvan ulkopuolelta ja siinähän Petri kuvassa jo näkyykin. Porin Ässien mies, joka tällä kaudella on todella noussut erinomaisesti jopa jo A-maajoukkueen kuvioihin. Saksan ylivoimapeli kattaa, miten se lähtee toimimaan. Siekistä kotiin ensimmäinen laukaus tulee ja aivan avoimesta tilanteesta. Saksalaispelaaja pystyi sutimaan vielä kiekosta ohi.
pyöritys kuitenkin jatkuu. Suomi saa neljönsä kuntoon. Ja nyt päästään aika lailla vapaasti tulemaan sinne maalin eteen, ja sinne kiekko myöskin menee. Saksa on tasoittanut ottelun 1-1 myöskin ylivoima maalilla. Peliä pelattu 3.55 ja tässäkin tapauksessa rangaistusta ehti kulua ainoastaan 23 sekuntia. Suomi ei saanut nyt alivoimakuviota missään vaiheessa järjestykseen. No, tavallaan alivoimakuvio oli hyvin järjestyksessä, mutta ylivoima oli erittäin hyvin pelattu. Tuo ehkä oli pikkusen seisova tuo meidän neljö, mutta ylivoimahan on sellaista, että jos se oikein pelataan, niin ainahan siitä laukaisupaikka tulee. Ja tuossa saatiin kyllä Siekkisen eteen sellaista liikennettä, että laukaus sinänsä ei ollut mikään kaksinen, mutta enpä aivan varma näkikö kenkästä ollenkaan. Airi Schiffel numero 8 oli se pelaaja, joka tilannetta rakenteli, ja kuka sen lopulta sitten suti tuonne maalin verkkoon, niin katsotaan ja selvitetään se, saadaanko siihen mitään selvyyttä. 1-1 pelin lukemat, peli sai nopeasti uuden käänteen, se oli saksalaisten oikeastaan ensimmäinen paikka, ja siitä he myöskin tekivät heti maalin, ja sitten tullaan jälleen hyökkäykseen. Suomelta on kentällä Jukka Sepon johtama kentällinen. Kiekko pyörii nyt siellä Ari-Pekka Siekkisen vartioiman maalin edustalla. Jukka Seppo löytää hyvin varvion. Jäähy tulos. Ja jäähy on jälleen tulossa, kun peli pistetään poikki. Ari-Pekka Siekkinen oli jo mennyt aitionsa luo, ja taas pääsee Suomi pelaamaan ylivoimapeliä toivottavasti yhtä tehokkaasti kuin ensimmäisessäkin ylivoimapelikuviossa. Lähikuvassa Timo Jutila, Suomen kokenein pelaaja tällä hetkellä maajoukkueen ympyröissä. Jutihan on pelannut pitkästi toista sataa maaottelua ja tehnyt niissä kaiken kaikkiaan 13 maalia. Saksalaisista numero 14 rangaistus penkille. Christian Schmitz. Ja Suomen ylivoimapeliä lähtee jälleen rakentamaan Seppo Varvio, Riihijärvi, Kiprusov, Jutila. Riihijärvi yrittää välittömästi lyödä kiekon saksalaisalueelle. Kuitenkin nopeasti palautetaan, ja Timo Jutila noutaa oman maalin takaa pelivälinettä. Saksalaishyökkäistä siellä on numero 10, Tobias Abstreiter voimakkaasti karvaamassa, ja näin kiekko jälleen saadaan lyötyä Suomen päätyyn. Abstreiter juuri, kerrotaan kuvan ulkopuolelta, menee vaihtoon, ja saksalaista uusi hyökkäjä tulee kentälle. Nyt ei tahdo lähteä Sepon kentällisen peli vielä ainakaan kunnolla uomiinsa. Sitten Timo Jutila epäonnistuu syötössään vähän, se menee kuin tuurilla saksalaisalueelle. Sitten purkuyritys, joka epäonnistuu, näin Jukka Seppo saa kiekon, ja siitäkö lähtee sitten kuvio jälleen kuntoon. Jarkko Varvio menee maalin taakse. Timo Jutila viivamiehenä. Jutilalla juuri kiekko. Seppo. Kova laukaus, jossa yrittää Varvio ohjata maalin kulmalta, ei onnistu siinä. Ja sitten lyödään kiekko Siekkisen päätyyn. Siekkinen itse paikalla ensimmäisenä mainiosti. Antaa Riihijärvelle. Ja rangaistusta kulunut tällä hetkellä jo yli minuutti. Ja suomalaiset ovat saaneet oikeastaan yhden kunnollisen laukauksen vasta kohti Christian Fryytteliä. Nytkin ollaan siniviivalla vaikeuksissa. Suomella on nyt vaihto kesken. Sinne pyritään hakemaan Rauli Raitosen johtamaa kentällistä. Janne Laukkanen lyö kiekon nurkkaukseen. Ensimmäisenä tulee paikalle Petri Varis. Kaivaa kiekkoa itselleen, ei onnistu. Ja tällä kertaa Suomen ylivoimapeli ei nyt lähde millään tavalla liikkeelle. Ja Saksan alivoimapeli on ollut selvästi aggressiivisempaa kuin ensimmäisessä Suomen ylivoimakuviossa. Parikymmentä sekuntia rangaistusta vielä jäljellä voimakkaasti. Jari Korpisalo tuo kiekon, menee yksi siitä välistä, mutta vähän liikaa sitä yksityisyrittelijäisyyttä oli, koska siinä oli lihamuuri jo vastassa. Sitten Laukkanen jälleen roikottaa kohti Fryytteliä. Puolustajat eivät saa kiekkoa keskialueelle. Laukkasen laukaus aika pahasti pomppaa oman pelaajan mainasta, mutta Christian Fryytteli suojaa hanskallaan kiekon, ja aloitus saadaan saksalaisalueelle. Rangaistusta jäljellä ainoastaan 4 sekuntia. Saksalaiset sai kyllä sisutipaan tuosta omasta maalistaan. Näyttää aivan selvästi, he ei aina niin järkevästi, mutta kuitenkin hyvin, hyvin aggressiivisesti häiritsee meidän pelaajia kaikilla kentäalueilla. Tuossakin vaikka vajalla pelattiin, niin aivan täällä omassa Suomen päädyssäkin ei muuta kuin taklaamaan vaan. Hurmio on päällä.
Ja tämähän saksalaisjoukkueen se vahva puoli on, kun he saavat sen niin sanotun hurmion päälle, niin silloin se tarttuu joka ikiseen pelaajaan ja Suomi on vaikeuksissa. Juha Ylönen suomalaispelaajista aloittamaan. Ylösen kenttä siis jäällä. 17 on Marko Virtanen ja toinen laituri 22 Tero Lehterä. Saksa on juuri nyt täysilukuinen. Christian Schmitz hyökkää välittömästi suomalaisten kimppuun. Nyt ei tahdo käynnistyä Suomen peli millään. Kiekko saadaan keskialueleiristä Köf numero 15. Ei myöskään kiekkoa saa. Ja sitten rauhoitetaan omaan päähän. Nuutinen. Roikottaa jälleen kulmauksen, jossa ensimmäisenä Marko Virtanen on paikalla. Ei onnistu nyt millään. Puolesta kentästä laukaus, jonka Siekkinen helposti torjuu. Ja saksalaisilla koko ajan vaihto kesken. Nyt on aika hyvänäköinen hyökkäyksen paikka, mikäli siitä päästäisiin. Ei päästä. Lehterä yrittää hyvin hakea maalin edustalta ylöstä. Puolustaja välissä. Ja jälleen vauhtia on haettava uudestaan Juha Ylönen. Saksalta kentällä Rainer Servesin johtama kentällinen. Kiekko keskialueelle ja kiekko menee saman tien pitkäksi. Ja aloitus Saksan puolustusalueelle. 7.39, ensimmäistä erää pelattu ja 1-1 ovat lukemat. Suomen ylivoimamaalin teki Juha Riihijärvi maalin luukulta. Ja saksalaisten kavennusmaalin yhteen tai tasoitusmaalin yhteen sohi sitten Heinrich Schiffelin esityöstä maaliin. Joko Schiffel itse tai joku muu. Sitä ei missään vaiheessa kuulutus kertonut, kuka lopulta maalin tekijäksi merkittiin. Kova ja hyvä laukaus tulee Peltomaalta. Kekäläisen kenttä siis suomalaisesta jäällä. Kekäläinen itse voimakkaaseen karvaukseen. Ja sitten saksalaiset tekevät sen ainoan oikean konstin heidän kannalta, eli nostaa roikkuja keskialueelle. Harila päätyy ensimmäisenä, siellä on paikalla Mika Alatalo. Saksalaisen puolustaja Torsten Kiinas varmistaa maalin edustalla, kuinka omat pelaajat pystyvät pelivälinettä hoitamaan kohti keskialuetta, eivät hoida millään. Edelleenkin paine jatkuu, nyt Saksa saa sitten rauhoitettua ja lähtee rakentamaan omaa hyökkäystä, mutta voimakasta Suomen karvauspeli tällä hetkellä on. Yhtään tilaa ja antaa jälleen Peltomaan kimpussa on kaksikin pelaajaa. Ei ollut paitsio. Ja näin kiekko päätyy. Harila ottaa kuitenkin hyökkäjän helposti irti ja sitten päästään tulemaan jälleen. Hyvin Peltomaa näkee vauhdissa olevan Alatalon, mutta tätä koukitaan takapäin niin voimakkaasti, että kunnon paikkaa ei synny. Ja sitten saman tien vihennys paitsion merkiksi. Jälleen molemmat vaihtavat. Saksalta tulee kentälle Christian Schmitzin johtama kentällinen, laidolla siis 15 Köpfi ja 23 Heinrich. Ja puolustajapareja he joutuvat jatkuvasti nyt vaihtamaan. He pelaavat ilmeisesti kolmella pakkiparilla, koska tässä kentän takana nyt puolustavat jälleen 18 Bresak ja 19 Kuntse. Seppo löytää Varvion. Varvion kova laukaus. Ja jälleen joutuu maalivahti Fryytel torjumaan eteensä, mutta toistaiseksi hyvin Saksan puolustus on nämä niin sanotut irtokiekot väljemmille vesille kaivanut. Riihijärvi ja Varvio ovat siellä molemmat ruuhkaa tekemässä. Seppokin kaivaa siellä kiekkoa sen kuin kerkiää ja sitten Kuntse vierittää reunosta pitkin, ei onnistu siinä ja nyt saksalaiset pääsevät keskialueen puolelle. Köp odottaisi laidassa syöttöä, ei missään vaiheessa hänelle tule. Siekkinen menee ja katkaisee. Seppo täydessä vauhdissa keskialueella, saakin kiekon itselleen, ohittaa taitavasti yhden saksalaispelaajan, että laukoo kaukaa, menee itse reboundin perään ja saa työnnettyä kiekon rännin kautta myöskin maalin taakse. Riihijärvi olisi maalin edustalla, siihen syöttöä ei kuitenkaan tule ja näin nopea vastaisku. Hienosti tilanne jälleen hoidetaan ja saman tien tulee vihennys. Ja peliä pelattu 9.48. Vähän Saksan tasoitusmaalin jälkeen Suomenkin peli on taas hyytynyt. Kyllä siinä vauhtia vielä on, mutta pasmat vähän sekoisivat. Joo, kyllä nopeammin pitäisi omasta päästä lähteä liikkeelle. Ja sitten tässä nyt pari viimeistä myllyä tuolla
omassa päädyssä, niin on tavallaan lähtenyt väärinpäin, kun Pena ajatteli. Pena nimenomaan painotti sitä, että pysyttäisiin seiniltä pois, koska vaikka saksalaiset on nuoria ja fyysisesti heikompia, niin sen ne osaa. Ja tossakin näytti vaan 3-3 tilanteessa, että kyllä loppujen lopussa kaivo kiekon kotiin. Pitäisi hyvin avoimella jäällä pystyä Suomen pelaa. Silloin olisi luisteluvoima niin kuin pystyttäisiin hyödyntämään. Ja täällä on Raitasen ketju. Vastassa on saksalaispelaajista Tobias Abstreiterin johtama kentällinen, jossa laitureina pelaavat 28 Jürgen Brummeri ja 26 Hans-Jörg Maier. Kun jälleen tullaan hyvin maaliin, edustajan takamiehelle tulee kiekko. Laukaus kuitenkin kimpoaa saksalaispelaajan mailasta. Nyt tulee Korpisalo hyvä syöttö. Korpisalo on laukaus. Kili pystyy jälleen saksalaispelaajaan. Sitten uusi laukaus siniviivalta ja nyt on hyvää painetta siellä jälleen. Kunnon laukausta ei saada kuitenkaan aikaan ja näin yksi yhtä vastaan tilanne tulee. Maier lyö kiekon kaukaa kohti Siekkistä, jotta saksalaispelaajat saavat vaihdon aikaan. Samaan aikaan Suomi myös vaihtamassa. Uutinen lyö kiekon nurkkaukseen. Kovaa taistelua siellä nyt käydään. Ja kiekko lopulta ajautuu Rainer Servesin kautta kohti keskialuetta. Ja siellä nyt sitten molemmat veljet yrittävät ottaa koppia kilvan. Kumpikaan sitä ei saa. Ja jälleen kiekko päätyy. Kyllä Suomen taktiikka on selvä. Armoton paine luodaan saksalaisalueelle. Kun vain saataisiin tilanteita maalin edustalle, siellä nopea Dieter Novakin avaussyöttö keskialueelle. Pysähtyy kuitenkin hyvin suomalaispuolustajien mailaan, ruuhkaa rakennellaan pelaaja-aition edustalle. Ja erotuomari antaa hetken aikaa pelin jatkoa, mutta pistää sitten sen luonnollisesti poikki, kun kiekkoa ei tahdota mistään sieltä löytää. Se on pieni kulttuurisokki varmasti pelaajille, jotka tässä aika paljon kun katsoo tätä tuomarityöskentelyä noin yleensä, niin kyllä tässä Jubileehallissa tänään ja eilenkin niin sallitaan sellaisia otteita, mistä niin olisi jäähypenkki täynnä kotiliigassa. Minusta tämmöinen totuttautuminen sitten taas aivan erilaiseen peliin täällä kansainvälisellä kentällä, niin kyllä kysyy pelaajilta aika voimakasta keskittymistä. Saksalaisilta niin sanottu neloskenttä jäällä. Siinä pelaavat 12 Christoph Sandner, 29 Till Feser ja 9 Leo Stefan puolustaja. Parina heillä on takana Heinrich Schiffl 8, Torsten Kiinas 3. Eli Ludek Pukas pyörittää nyt 3 pakkiparia 4 kentällisen takana. Kekäläisen kenttä suomalaisista jäällä. Peltomaa vahvana pelaajana kahvaa siinä yhdessä saksalaispelaajan kanssa. Harilakaan ei kiekkoa saa omille lyötyä näin. Kiinas pistää kiekon keskialueelle saakka. Ja erittäin hyvä vapauttava syöttö, joka kuitenkin on paitsio. Se oli todella mainio oivallus, jolla pyrittiin hakemaan Christoph Sandneria vapaaksi. Tarkasti linjamiehet olivat paikalla ja aloitus viedään aivan Saksan puolustus siniviivan tuntumaan. Noin puolisen metriä heidän alueensa puolelle. Ari-Pekka Siekkinen lähikuvassa, Jyväskylän hokitiimin luotettava veräjänvartija, joka Jarmo Myllyksen loukkaantumisen takia nostettiin tähän Isvestia-turnausryhmään. Tokihan Siekkinen on pelannut aikaisemminkin maajoukkuessa, mutta ei ole vielä aivan täysin paikkaansa vakiinnuttanut. Aika paha pomppu kiekko, jossa maalivahti Fryyttelkään ei oikein tiedä, kuka kiekon ottaa. Ja sitten jälleen roikku keskialueelle. Saksalaisilta selvä pelin rakentelu kyllä nyt puuttuu. Köpf. Kiekko yli Suomen maalin. Kiprusov varmistaa hyvin maalin kulmalla. Sitten Varvio antaa maalin taakse Jutilalle. Riihijärvi aika rohkea syöttö, mutta menee Varviolle. Varvio taiteilee liian kauan. Ja nopeaan vastaiskuun pyrkivät jälleen saksalaiset. Ensimmäisenä kuitenkin paikalla Marko Kiprusov, joka on todella aika lailla rauhallisesti ja luotettavasti pelannut, vaikka on täysi keltanokka maajoukkueessa. Sitten yksityisyrittelijäisyyttä Varviolta, paitsi on merkiksi käsi pystyssä. Miehet kuitenkin palaavat keskialueen puolelle ja näin vain on päällä. Sitten tulee laukaisupaikka, ohi menee ja taas vihennys. Pikkaisen liian vilkkaasti suomalaispelaajat viivettävät yli siniviivan. Tässä oli tuo, mitä Pena myöskin haki aika paljon, tässä oli näkyvissä, eli leikataan tuonne puolustuksen taakse koko aika ja saadaan Saksan ryhmitys rikki keskialueella aika paljon. Ja sitten tuosta pelin rakentamisesta, niin se on niinku huonommalla joukkueella, niin kuin tässäkin tapauksessa Saksa on selvästi huonompi joukkue. Niin niitten on pelattavaa tämän tyyppistä peliä. Kiekko päätyy ja kytättävää, että tuo jää aiheuttaa suomalaisille sellaisia rakennushäiriöitä, mistä pääsisi sitten yllättävästi iskemään takaisin. Vauhdissa Tobias Abstreiter. Häneltä viedään kiekko väkisin pois ja siinä mies saa oikein kunnon tällin. Suomalaisen syöttöpelikään nyt ei oikein kohdilleen mene ja vauhti on haettava omasta päädystä. Sormunen
pistää kiekon päätyyn, pitkää siitä ei tule, ja saksalaispuolustaja ensimmäisenä paikalla. Josef Lehner numero 20 oli lähimpänä saksalaista kiekkoa. Abstreiter jälleen saa kiekon hyvässä paikassa. Nyt hän hakee hyvin vapaan oman pelaajan ja laukaus tulee, jonka Siekkinen pystyy torjumaan. Siinä hyvin Tobias Abstreiter näkee oman pelaajan Jürgen Rumrihin tämän terävä rannanlaukaus ja Ari-Pekka Siekkisen hyvä torjunta. Vaikka saksalaisilla ei ole ollut oikeastaan kuin muutama paikka, niin ne ovat aina olleet vaarallisia. Siip lähtee tuo niinku saksalainen, tai tämä ei ole kovin paljon muuttunut tämä peli siitä, mitä Saksan peruspeli on ollut, vaikka Pukacs kuuluu erilaiseen koulukuntaan. Pukacs kuuluu tämmöisen kiertävän niin sanottu jatkuvan liikkeen pelin kannattajiin, mutta todennäköisesti tämä ryhmä, joka on nyt täällä, niin ei ole pystynyt ainakaan vielä oimaltaan semmoista peliä. Ja lähtökohta on se vaan, että suoraan maalintekoalueelle ja siitä veto. Selvä taktiikka, kun erittäin hyvä suomalaispaikka ja siitähän se maali tulee kerrassaan loistavasti. Lehterä tekee esityön ja Suomi siirtyy 2-1 johtoon. Lehterä purjehti lähes koko kentän läpi ajassa 13.52 Suomen 2-1 johto. Todella mainio kuvio. Marko Virtanen on Suomen maalin tekijä. Ja Tero Lehterälle siitä annetaan kyllä iso plussa myöskin. Hän toi kiekon rohkeasti saksalaisalueelle. 13.52 siis pelattu ja Suomi siirtyy 2-1 johtoon. Ja siinä oli nyt vauhtia liikettä luistimissa tällä Suomen niin sanotulla neloskentällisellä. Suomalaiskannattajakunta yrittää pitää meteliä täällä Jubileen urheilupalatsissa ja luoda henkeä suomalaisleijonamiehistöön. Jarmo Kekäläisen kentällinen on jo sitten jäällä hakemassa mahdollisesti seuraavaa maalia. Sieltä tulee Kekäläinen itse ketjujohtajan ominaisuudessa. Hyvin vie kiekon kulmauksen, harhauttelee mainiosti, hakee vetopaikkaa, kova laukaus tulee ja siinä ei nähnyt saksalaismaalivahti Fryttel kunnolla kiekkoa, mutta suojuksiin se pamahti. Sitten Haapakoski ottaa saksalaispelaaja aika rajusti, sieltä tulee takaisin myöskin Kekäläinen, joka oli eilen hyvässä vedossa, on myöskin nyt, hakee Peltomaata. Peltomaata kahvataan, mutta voimakkaana pelaajana Timo Peltomaa pitää kiekon hyvä syöttö maalin taakse, ja nyt olisi Kekäläinen maalin edessä, Peltomaa nousee myöskin sinne, nyt on vähän kuin ylivoimapeli suomalaisilla meneillään. Saksalaiset eivät löydä nyt keinoa, millä suomalaiset pysäyttää Peltomaa uudestaan maalin taakse, ja kovaa rähinää maalin edustalla, ja sitten vihdoin ja viimein saksalaisten kannalta he onnistuvat purkamaan kiekon kohti Suomen päätyä. Todella hyvä esitys suomalaisilta ja ennen kaikkea Jarmo Kekäläisen johtamalta kentältä, jossa Alatalo ja Peltomaa laidoilla pelaavat. Ja sitten siellä käydään pientä nokkapokkaa Suomen vaihtoaition edustalla. Timo Peltomaa oli suomalaisista ainakin yhtenä siellä hääräämässä. Ja katsotaan, todennäköisesti erotuomari antaa molemmille joukkueille siitä rangaistuksen. Timo Peltomaa suomalaisista menee sinne, kun samaan aikaan joukkueen kapteeni Timo Jutila kapteenin ominaisuudessa käy kysymässä, mikä on tilanne. Peltomaa siis suomalaisista rangaistusaitioon ja saksalaispelaajaa sinne ei syystä tai toisesta komenneta, joten erotuomarin ratkaisu on tämä. Ottelua pelattu 14.52 ja Saksalla on ylivoimapeli. Edellinen maalihan heillä syntyi ylivoimalla. Ja nyt heiltä kentällä on sitten 14 Christian Schmitz, 23 Jörg Hanrich. Ja toisessa laidassa pelaa Ernst Köf, eli se on täysin normaalissa muodossaan puolustaja. Parina siellä on 19 Daniel Kuntze ja 18 Mikael Bresak. Suomalaista lähikuvassa Juha Riihijärvi numero 24. Puolustuksessa on pari Kiprusov Jutila. Kiekko pitäisi välittömästi saada keskialueen puolelle voimakkaasti. Siellä Jukka Seppo auttaa Timo Jutilaa. Näin Jutila saa lyötyä rauhassa kiekon kohti saksalaisaluetta. Kuntze löytää hyvin Schmidtin. Siellä Kiprusovin mailla oli pahasti Schmidtin kainalossa. Onneksi toista rangaistusta ei kuitenkaan heti perään tule. Kiekko saadaan keskialueen puolelle. Schmidt uudelleen. Kuntze jättää viivalle Hanrihille. Tämä lyö nurkkaukseen ja nyt saksalaispelaajat saavat ylivoimapelin kuntoon. Kuntze. Ja erinomaisesti suomalaiset pääsevät
tilanteeseen. Ja sitten on vielä paikka Riihijärvellä vetääkin. Hän vetää niin, että tuo kuuluisa kalaverkko takana vähän lauleskeleekin hetken aikaa. Merihenkisiä lauluja. Schmitz jälleen siniviivan yli. Nopeasti saksalaiskuvio lähtee pyörimään. Rangaistusta minuutin verran jäljellä. Ja Suomi johtaa tätä ottelua siis 2-1. Köp maalin takana. Saa pidettyä kiekon hallussaan. Puntse odottaisi siniviivalla. Samaten toinen puolustaja Brezak, joka nousee maalin edustalle voimakkaasti. Siitä pitäisi kiekko nyt ilman muuta saada omalle joukkoille, niin kuin saadaankin. Korpisalo, joka on tullut kentälle rauhoittaja, antaa Jutilalle. Ja aika kuluu sopivasti, koska saksalaisjoukkuekin hakee uusia miehiä ylivoimakuvioon. Jutila syöttää varsin rohkeasti maalin edustalta ja sitten kiekko lyödään päätyyn. Rangaistusta enää jäljellä 25 sekuntia. Ja nyt suomalaisten alivoimapeli on toiminut hyvin ja tietysti voidaan yhtä hyvin sanoa, että saksalaisten ylivoimapeli ei ole toiminut, kun Abstreiter täydessä vauhdissa hakee Rumrihin. Tämä on taudellinen Abstreiterille ja nyt on maalin edustava jälleen vähän paikka ja siinä on aivan avoin tilanne, josta on todella lähellä syntyä saksalaisten tasoitusmaali. Siinä ainoastaan meidän onneksemme saksalaispelaaja huitaisi ohi Abstreiterin upeasta syötöstä. Ja sitten Peltomaa on jo kentällä täydessä työn touhussa. 17 minuuttia on täynnä, 3 minuuttia siis peliaikaa vajaa jäljellä ensimmäisestä erästä. Ja Suomi johtaa. Kekäläisen kenttä on suomalaisista jäällä. Saksa sai taas selvästi ylivoimapelin jälkeen pientä sykettä ja otetta omaan pelinsä. Katsotaan millä tavalla leijonamiehistö tilanteen sitten korjaa. Peter Novak, numero 2 puolustaja, tuo voimakkaasti kiekon Suomen alueelle. Arvotonta ruuhkaa nyt sinne, rakennellaan jälleen maaliin. Just oli hieno syöttö, jonka Siekkinen pystyy torjumaan siinä. Thomas Schicko, numero 22, laukaisijana sitten 11 on Reemt Byka. Ja nyt pyörii peli. Schicko, Byka laukoo, Siekkinen puuttuu jälleen peliin. Ja sitten koukitaan voimakkaasti Servesiä, tämän ketjun sentteriä. Vihdoin ja viimein kiekko saadaan omalle joukkueelle ja sieltä tullaan jälleen. 3-3 vastaan. Hyvä syöttö maalin eteen ja nyt on avoin paikka ja siellä on kovilla saksalaismaalivahti Fryyttel. Hän pystyy kuitenkin torjumaan ja näin vauhtia on haettava uudestaan omasta päästä. Hyvin hoidettu kuvio. Ylönen, Lehterä ja sivuverkkoon. Torsten Kiinas, saksalaispuolustaja numero 3, rauhoittaa joukkueensa peliä. Syöttö kuitenkin karkaa keskialueen puolelle. 1,5 minuuttia erää jäljellä. Hyvin tämä Juha Ylösen johtama Suomen kentällinen on pelannut. Se on pelannut tosissaan hyvin. Siinä on tietysti 3 Kiekko Espoossa koulutuksessa saanutta pelaajaa samassa kentässä, että todennäköisesti tuntee sitten myöskin toistensa aivoitukset aika mukavasti, että ovat nappulasta lähtien yhdessä kiekkoa hakaneet. Elikkä Lehterä, Ylönen ja Nuutinen. Ja tälle kentällisellehän merkittiin Suomen 2-1 johtomaali ja terävästi jälleen lauotaan. Christian Fryyttel saksalaismaalissa katkaisee pelin ja suomalaiset saavat vielä aloituksen saksalaispäätyyn. Suomalaisista Jukka Sepon johtama viisikko jäälle. Ja saksalaisista siellä on Tobias Abstreiterin johtama kentällinen. Abstreiter kiekon kanssa lyö sen jälleen päätyyn. Abstreiter numero 10 on nopea, hyvä luistelija ja melkoisen kärppämäinen pelaaja, kun hän kiekkoon pääsee. Sitten Riihijärvi. Kiprusov. Varvio tulee erinomaisesti laidasta läpi ja nyt vain poikittais syöttö, joka hyvin haki Riihijärveä. Riihijärvi lyö kiekon laitaan, etsi Jukka Seppoa sieltä. Seppo ei kiekkoon päästä, sitten saksalaisharhasyöttö. Riihijärvi katkaisee sen hyvin syöttömaalin eteen, mutta siinä nyt saksalaispuolustus uhrautuvasti heittäytyy maalivahtinsa tueksi. Sitten syöttö jälleen Abstreiter tälläkin kertaa katkaisemassa ja kiekko keskialueen puolelle. 1,5 minuuttia vajaa ensimmäistä erää jäljellä. Kiprusov, nopea avaus Jutilalle. Saksalla vaihto kesken, Suomella vaihto kesken, Jutila roikottaa kohti maalivahtia. Ja tämä antaa tällä kertaa pelin jatkoa sieltä rännin kautta kiekko keskialueen puolelle. Ja tässä erässä tuskipa maaleja enää tehdään, mikäli nyt ei puolesta kentästä päästä täräyttämään. 10 sekuntia peliaikaa jäljellä ja saksalaispelaajat rauhoittavat maalinsa takana. Kuntse. Ja vielä viimeiseen laukaukseen olisi mahdollisuus. Se lähtee puolesta kentästä, kun Andri laukoo. Siekkinen torjuu ja summeri soi ja ottelun ensimmäinen erä on päätöksessään.
Suomi johtaa ensimmäisen erän jälkeen 2-1. Suomen maalintekijät Riihijärvi ja toisen maalintekijä Virtanen. Ja sitten Esko, lyhyt yhteenveto ensimmäisestä erästä. Happaroiva erä oli minusta, se oli alussa hyvin Suomella kasassa silleen, että kentälliset pelas aika mukavasti viisikkoina, mutta niin se mikä tässä pitäisi parantua mielestäni, niin on tuo avausnopeus, koska nyt haetaan aina vaan tuolta alhaalta koko viisikolla aivan alhaalta ja Saksa kerkee ryhmittää keskialueelle omat miehityksensä, että pitäisi saada niin kuin kärkipelaaja lähtemään aikaisemmin ja tuonne vastustajan siniviivaa kohti, että saada vastustajan puolustus laskeutua alaspäin. Me palaamme Jubileen urheilupalatsista ääneen, kun suora lähetys täältä toisen erän puitteissa alkaa, joten siihen asti kuulemiin. Ottelun toinen erä on hetken kuluttua valmiina alkamaan. Suomi johtaa ensimmäisen erän jälkeen 2-1. Suomi siirtyi 1-0 johtoon Riihijärven tekemällä maalilla ajassa 1.45. Ja se oli ylivoimamaali. Saksalaisista Leo Stefan oli lopulta se pelaaja, joka rusikoi kiekon Suomen maaliin ajassa 3.55. Se oli myös ylivoimamaali. Siihen syötteeksi merkittiin Christoph Sandner. Ja Suomen 2-1 johtomaali syntyi ajassa 13.52. Ja siihen virallisten Jubileehallin tietojen mukaan merkittäisiin maalintekijäksi Ylönen, joten me uskomme siihen. Lehterä joka tapauksessa oli syöttäjänä. Ja näistä lukemista lähdetään ottelun toiseen erään. Joo, katsotaan mitä Pentti on tehnyt minun mielestä. Tuossa nyt kuitenkin kannattaisi enemmän pelata rakentavaa jääkiekkoa, koska meidän joukkue on selvästi parempi kuin tuo vastustaja. Eli meidän pitäisi niin kuin oma joukkueen vähentää päätyyn heittokiekkoa ja hallita peliä kiekollisena. Kun minusta meidän pitää löytyä itsevarmuutta myöskin tämän tyyppistä vastustajaa vastaan. Ja toinen sitten tavausnopeus ehkä täytyy saada, ei ehkä vaan varmasti täytyy saada nopeammaksi. Suomalaisilta aloittaa Seppo Varvio, Riihijärvi, Kiprusov, Jutila. Meidän ykköskentämme heti välittömästi siellä kentällä vyöryttämässä kiekkoa kohti saksalaismaalia. Ja saksalaisilta siellä on Christian Schmitz 14, Jörg Hanri 23 ja Ernst Köpf numero 15 hyökkäjistä. Ja puolustaja parina 8, Heinrich Schiffel ja 3, Torsten Kiinas. Hyvin löytyy Hanri täysin vapaana. Hän ajaa vahvasti maalin edustalle ja siinä on todella lähellä, ettei saksalainen pääse heti välittömästi toisen erän alkajaisiksi tasoittamaan ottelu. Ari-Pekka Siekkisen erinomainen torjunta. Hyvin saksalaispelaaja ajoi maalin kulmalle ja pyrki nostamaan yli heittäytyvän Siekkisen. Peliä ehdittiin käydä ainoastaan 35 sekuntia, kun tämä ensimmäinen vaarallinen hyökkäys tulee. Molemmat vaihtavat miehityksiä jäällä. Raitasen kenttä Suomelta jäälle. Ja saksalaisilta on Tobias Abstreiter aloittamassa. Joo, siinä oli Timo Jutilalta aika yllättävän passiivinen vastaanotto. Et minun mielestä hän olisi voinut kyllä ajaa tiukemmin kiinni tuohon saksalaishyökkään. Raitanen, kova laukaus, menee vähän ohi maalin. Janne Laukkanen pyrkii pitämään kiekon saksalaisalueella voimakkaasti. Suomi kiekon itselleen ryöstää ja sitten Petri Varis hakee Korpisaloa. Korpisalo ei pidettynä ennätä tilanteeseen. Pitkä kiekko ja aloitus Suomen puolustusalueelle. Suomalaisten niin sanottu kolmoskenttä, Kekäläinen, Alatalo, Peltomaa. Ja puolustaja parina tällä on takana Haapakoski ja Harila. Ja saksalaisista kyyristyy aloittamaan Rainer Serves 21. Hyvä laukaus tulee, jonka Siekkinen mainiosti näkee ja aika lailla turhaan siihen pyrkii vielä saksalaispelaajista Rent Pyka menemään. Kiekko oli varmasti Siekkisen hanskassa, tosin Ari-Pekka yritti myös avata peliä nopeasti ja sitä tietysti saksalaispelaaja siinä kyttäsi. Serves jälleen aloituksessa. Tällä kertaa Leijonat vievät kiekon Alatalo, Haapakoski maalin takana.
Ja Haapakoski saa kiekon nyt keskialueella ja sitten tulee takaa Jarmo Kekäläinen numero 10. Kekäläinen menee hyvin, laukoo terävästi. Jälleen saksalaismaalivahdilla pieniä vaikeuksia. Puolustajat pystyvät kuitenkin siivoamaan maalin edusta niin hyvin, että reboundeista ei päästä irtokiekkoja sisään lyömään. Harila vierittää keskialueelle Peltomaa. Ja Peltomaa vahvana pelaajana olisi voinut ehkä tunkeutua lähemmäskin maaliin ja sitten Haapakoski. Ja saksalaismaalin takana melkoista säpinää. Siellä on nyt molemmilla hetken aikaa jo vaihtokin kesken. Sitten Köpp rauhoittaa. Kiekko lyödään jälleen Suomen päätyyn. Vauhtia on haettava uudelleen. Mikko Haapakoski. Harila. Ja hyvin tulee Lehterän tilanteeseen. Lehterän on palannut. Hyvä peli. Nyt on paikka ja ylös. Kova laukaus. Ja jälleen Christian Frytel torjuu todella hyvin. Juha Ylönen, Tero Lehterä, kaksikko, taas oli rakentamassa vaarallista paikkaa saksalaismaalille. Tämä on ollut niin kuin minusta positiivisin kentällinen tänään. On juuri sitä, mitä piti hakea tästä pelistä, aktiivista luistelua ylöspäin ja pelata tilanteet suoraviivasti maalin tekoalueelle ja siitä veto. Tuottaa varmasti tulosta enempikin, jos vaan pojilla niin psyyke kestää loppuun asti. Ja ilmeisesti Marko Virtasen vetäminen laitaan oli hyvä oivallus Matikaiselta, kun Huura laukoo siniviivalta ja Frytel torjuu. Uudelleen aloitus P-pisteestä Saksan puolustusalueelta. Saksalaisilta puolustuksessa on 16 Rafael Krüger ja Dieter Novak kaksikko. Novakin numero on 2. Hyvin jälleen keskialueella kiekko otetaan oman joukkueen haltuun. Nuutinen. Kiekko päätyy ensimmäisenä, menee paikalle. Jälleen Marko Virtanen työntää kiekon maalin taakse. Lehterä. Lehterä ajautuu nyt kulmaukseen, mutta hyvänä taitavana luistelijana hän kyllä saksalaisia melko tavalla pilkkanaan pitää. Ylönen. Uudestaan Lehterä ajaa maalin eteen väkisin ja siellä nyt sitten jo putket soivat, kun sieltä yrittää useampikin mies mennä liian pienestä rakosesta sisään, mutta todella oivallisesti tämä Juha Ylösen kenttä pyrkii nyt selvästi ratkaisuihin maalin edustalle. Kyllä. Tämä on tuossa, kun aikaisemmin sanoit, että siinä on 3 kaveria, jotka on Espoossa pelannut, niin täytyyhän muistaa myöskin se, että Marko Virtanenhan pelasi yhden osakauden myöskin Espoossa näiden samojen kavereiden. Heillä on pikkusen semmoista henkistä yhteenliittymää enempi, kun tässä on toinenkin seurakokonaisuus, tämä Ässien ketju lisäksi. 2-1 ja peli ja toista erää pelattu 2-46 lähikuvassa Christian Frytel. Düsseldorfin maalivahti. Saksalaiset rauhoittavat nyt, heillä jälleen ykköskentällinen jäällä. Mutta pelin avauksessa nyt selviä vaikeuksia. Sepon kenttä suomalaisista pyrkii hoitamaan pelivälineen jatkuvasti saksalaisalueelle. Sitten Schmidt. Sieltä hän hakee oikeasta laidasta Hanrikkia. Tätä ei ainakaan vielä löydy. Schmidt tulee uudestaan ja lyö sinne samaan läjään kiekon. Sitten Seppo taklataan aika tylysti kiekosta irti. Köpf oli taklajana. Kuitenkin leijonamiehistöllä kiekko on. Seppo liukuisi hyvin maalin kulmalle. Syöttöä ei vain tule. Nyt se tulee tuonne maalin taakse. Jälleen hyvää säpinää siinä maalin edessä. Varvion laukaus oli ehkä vähän turhankin hätäinen. Vauhti on haettava uudelleen. Kiprusov. Riihijärvi. Kiprusov uudelleen. Ja sitten Riihijärvi. Nyt olisi Jutila hyvin tulossa. Jutila tuleekin. Hyvä laukaus. Ja erinomainen Frytelin torjunta. Nyt Jukka Sepon kenttäkin on oivassa menossa. Ja sitten Frytel katkaisee kyllä suoraan Riihijärven lapaan menossa olevan syötön. Ja saksalaisilla on todella suuria vaikeuksia, mikä sitten puretaan ainoalla oikealla tavalla. Eli kiekko päätyyn ja aloitus uudestaan tietysti saksalaisalueelle pitkän kiekon jälkeen. Joka tapauksessa erinomainen esitys Jukka Sepon johtamalta kentälliseltä. Käydään pelin taitekohtaa läpi nyt. Siinä on aloite on siirtynyt niin täydellisesti Suomelle, että nyt pitäisi kyllä saada kohta maali. Rauli Raitanen kyyristyy aloittamaan. Ja Raitanen rusikoi kiekon. Korpisalo. Syöttö maalin edustalle jää vähän lyhyeksi. Ja sitten Topias Abstreiter, joka on ollut paljon esillä hyvässä, niin kuin nytkin. Hän tulee väkisin sieltä ja häntä koukitaan ja rangaistus on tulossa suomalaispelaajalle. Nyt peli pistetään poikki Topias Abstreiterilta.
oivallinen näyttö tekniikasta ja taidosta, kun hän purjehti useammankin suomalaispelaajan välistä. 2 minuuttia koukkaamisesta näyttää ottelun erotuomari. Ja Suomi pelaa toivottavasti seuraavat 2 minuuttia alivoimalla. Rauli Raitanen on se pelaaja, joka rangaistuksen ottaa. Peliä pelattu 4:19 toista erää. Siinä Porin Ässien pelaaja, joka on urallaan toistaiseksi tehnyt 3 maaottelumaalia. Ikämiehellä vasta 22 vuotta. Tulevaisuuden pelaaja, kun Saksa saa ylivoimapelissä kuntoon, kova laukaus. Siekkinen torjuu vain puolittain. Abstreiter. Abstreiter edelleenkin saa pidettyä vähän onnellakin kiekon Suomen alueella. Ja viivamiehenä odottaa Bresak laukojan paikalla. Nyt siinä vaihtuu toinen pakki. Kuntsi, kova laukaus takatolpan ohi. Bresak saa kiekon. Siellä on Saksan niin sanottu neloskenttä ylivoimapeliä pelaamassa. Kenttä, joka teki saksalaisten myös tuon ainokaisen maalin. Toistaiseksi Leo Stefan numero 9 puristetaan tylysti laitaa vasten. Ja näin Saksan ylivoimapeliä ei ainakaan vielä pääse kuntoon. Rangaistusta kulunut 50 sekuntia syöttömaalin edustalle. Onneksi yhtään valkopaitaa meidän kannalta me ei ollut siellä jatkamassa. Janne Laukkanen taistelee, puristaa voimakkaasti omassa päädyssä. Ja tulee kuin leijona sieltä, hänet kaadetaan ja koukitaan kumoon. Ja taas on lihamuuri valmiina laidassa. Siinä oli aika selvä koukun paikka Laukkasellakin, kun hän eteni ja hänet kaadettiin. Mutta erotuomari antaa pelin jatkuja, niin kuin Oksu sanoi. Niin täällä on todella eilisessä Saksan ja Venäjän kakkosjoukkueen ottelussakin välillä sellaisia otteita nähty, että painijat olisivat ylpeitä. Painin valmentajille pieniä opintomatkoja jääkiekkokisoihin. Suomen vaihto kestää erotuomarin mielestä nyt liian pitkään ja hän, kerrottakoon se kuvan ulkopuolelta, oli jo lähdössä suomalaisaitioon ohjeita jakamaan. Siinä oli hyvä ylivoimapeli saksalaisille. Tosi rauhassa pitivät kiekkoa koko ajan, sai useita laukaisupaikkoja vielä. He vaihtavat sinne Schmitz, Henrik, Köpf kolmikon hyökkäykseen. Siekkinenkin joutuu puuttumaan peliin. Nyt kyllä kiekko pomppii niin pahasti, että Siekkinenkään ei näe sitä. Meidän onneksemme se ei mene maaliin, mutta lähellä se on. Kyllä Saksa hakee vimmatusti tasoitusta nyt. Sitten Alatalo ei saa kiekkoa itselleen. Riihijärvi joko vihdoinkin päästään rauhoittamaan rangaistusta. 35 sekuntia jäljellä. Alatalo. Kova laukaus, vähän takakulman ohi, Riihijärvi. Schmitz tulee ja vie kiekon itselleen. Siinä on Jutilalta oivallinen katko. Lähellä oli, ettei Jörg Henrik päässyt kiekkoon käsiksi, Riihijärvi. Ja nyt on peli täysin kontrollissa, 10 sekuntia jäähyä jäljellä. Ja hätää ei enää ainakaan Saksan ylivoimapelin suhteen ole, mutta se paha paikkahan tulee aina, kun pelaajan rangaistusaitiosta pomppaa laatikkoon. Jutila. Jutilan paha syöttö poikki kentän ja saksalaiset pääsevät siihen väliin. Jutila uudelleen ja nyt hän yrittää, että rännin kautta ei onnistu sekään, vaan sielläkin on valkopaita valmiina. Ja paitsi on vihellys, siitä tulee yllättävän löysä. Löysää voisi sanoa, että Timo Jutilalta varsinkin aika harkitsematon poikkikentän syöttö. Kyllä, siinä joku näkymä oli läpi syöttöön. Tässä on vähän tämä, varsinkin tämä meidän ykköskentällä on hiukan semmoista lauantai-pelailun makua, että musta tuntuu, että siinä pikkusen se eilinen pettymys vielä hidastaa liikkeitä ja Saksaa ei koeta riittävän haastavaksi vastustajaksi tällä hetkellä. Et nyt sekin toisaalta tukee sitä, että meidän niin kuin paras kenttä on ollut tää nuorten kavereiden kenttä. Nyt on pahat säpinät jälleen Suomen maalilla. Siinä haetaan nyt sitä maalia vimmatusti. Taas on maalinen saavoin paikka. Onneksi siitä selvitään ja sitten Jari Korpisalo vihdoin ja viimein vauhdilla yli antaa Varikselle. Varisa joutuu kulmaukseen, syöttö maalin edustalle. Ja sitten saksalaisten vuoro jälleen yrittää. Siellä on pahaa maskia. Rempyka numero 11 tekemässä Siekkisen eteen. Hänet kuitenkin Laukkanen koukkii oivallisesti pois kuvioista. Sitten Virtanen, joka on tullut jo seuraavasta kentästä jäälle, pääsee hyvin yli siniviivan ja paitsi jo. Nyt olisin kyllä eri mieltä.
siinä aika sillä myöhään tuli kaikki todennäköisesti on mitään merkitystä, mutta oli aika kepposen näköinen paitsi. 7-18 toista erää pelattu. Suomen niukat johtolukemat ensimmäisestä erästä ovat voimassa edelleenkin, eli 2-1. Ja te olette mukana suorassa lähetyksessä. Isvestia-turnauksen toisen kierroksen ottelu Pietarissa. Jubileen urheilupalatsissa toinen lohkohan pelataan Moskovassa ja sitten nämä loppupelit. Voittajat ja neloset pelaavat Moskovassa ja lohkojen kakkoset ja kolmoset jatko-ottelut Pietarissa. Leo Stefan teki Saksan painokaisen maalin. Nytkin aika terävä laukaus, jonka Siekkinen vain puolittain torjui. Sitten täydessä vauhdissaan Ylönen. Ylöstä taklataan niin, että kypärät lentelevät. Taklaina Torsten Kiinaas, numero 3. Ja kentällä on jälleen Ylösen johtama kentällinen ja mylläkkää on valmis. Ylönen. Ylönen Kiinassa tällä kertaa tarjoaa poikittaistakin aika rajusti Juha Ylöselle, mutta siitä huolimatta Ylönen pääsee vetämään, mutta saksalaispuolustaja uhrautuvasti heittäytyy eteen ja sitten kovaa kahinaa, kun Virtanen pelaa tilanteen aivan oikein loppuun saakka. Todella muutaman kerran jo sanottu, mutta sanotaan vielä kerran, että Ylönen, Virtanen, Lehterä, Haapakoski, Harila, anteeksi, Nuutinen, Huura on pelannut todella hyvää peliä. Ne pelaa, pojat pelaa maajoukkueen paikoista. Tässä on ehkä joillakin pelaajilla on vielä semmoinen uskomus, että heidän maajoukkueen paikka tavallaan on selvä. Niin kuin onkin kyllä. Mutta nyt eilen kulutti ehkä enempi, niin just esimerkiksi Ässien viisikko tai Ässien ketju siinä Janne ja Sormunen takana, niin sehän kulutti eilen hirveästi omia voimavaroja. Tänään ei ole ollut ihan piikkipäivä. Yritystä ei voi niin kuin kieltää, etteikö sitä olisi, mutta joku semmoinen logiikka pelistä puuttuu heidän kohdalla. Sen sijaan tämä nuorisoviisikko on ollut kyllä tosi positiivinen. Heille nämä on kuitenkin arvokkaita kokemuksia A-maajoukkueturnaukset. Leijonilta Kekäläisen kenttä jäällä. Peltomaa näkee hyvin takatulma Kekäläisen, joka on erinomainen luistelija. Tällä kertaa kiekko ei aivan pysy matkassa. Schwitz, Christian Schwitz, saksalaispelaaja numero 14, on aika paljon esillä ottelun ensimmäisen puolentoista erän aikana. Sitten Peltomaalla vetopaikka, nyt Peltomaa naatiskelee, vaikka ei olekaan savolainen. Ja siitä naatiskelusta johtuen saksalaispelaaja heittäytyy kiekon päälle. Puolustaja Daniel Kuntze estää, voisi sanoa, selvän maalipaikan syntymisen ja myöskin maalin synnyn, koska nyt oli Peltomaalla paikka. Oli. Kyllä noin pitäisi käyttää hyväksi. Sekin kertoo jostakin. Minusta itseluottamus on ihan hyvä, että sitä on, mutta ei itseluottamuksesta kerro se, että odotellaan onnemme ohi. Suomalaiskannattajat yrittävät pitää leijonamiehistön pelihuumoria yllä. Vajaa 9 minuuttia toista erää pelattu, kun hyvällä pystysyötöllä Abstreiter tavoittelee toista laituriaan Jürgen Rumrihia. Pitkää kiekkoa ei tule. Ensimmäisenä Josef Lehner, saksalaispuolustaja numero 20 paikalla. Kiekko pomppaa korkealle. Korkealle Lehner yrittää pelata sitä itse uudelleen. Saksalla on selviä vaikeuksia käynnistää nyt omaa hyökkäystä. Jutila katkaisee siniviivalla, lyö kiekon nurkkaukseen. Jukka Seppo liukui maaliin edustalle, syöttöä ei tullut. Sitten se viedään aika helpon näköisesti Varviolta pois. Jälleen Jutila. Jutilan hyvä pystyy Sepolle. Sepon veto siniviivalta ja Christian Frytterin torjunta. Hyvin on saksalaisvahti Frytter ottelussa toistaiseksi pelannut, vaikka alku näytti hänen kannaltaan aika murheelliselta, kun vajaa 2 minuuttia oli pelattu, niin ensimmäisen kerran punalampu jo syttyi, mutta monia vaarallisia paikkoja hän on torjunut. Kyllä, se aika omituinen valinta maalivahdiksi sinänsä, että hän on Düsseldorfin joukkueen kakkosmaalivahti. Mutta kun ykkösmaalivahti pelaa Eurooppa-kupissa, tämä saattaa olla jopa kolmosmaalivahti Düsseldorfin joukkueessa. Nyt pelaa sitten vaan A-maajoukkueessa. Ja kyllähän me kaikki suomalaiset jääkiekon ystävät muistamme, kuinka Saksan ja milloin Sveitsin maalivahdit ovat meitä kiusanneet. Taitaapa joskus Puolan maalivahtikin on meitä kiusannut joskus, että kyllä Saksakin tuottaa hyviä maalivahteja. Helmut Draafhan on viime aikoina Saksan ykkösmaalivahti selkeästi ollut. Täällä toisena maalivahtina heillä on mukana Klaus Merck. Aloitus
saksalaisalueelta. Kovaa, kovaa vääntämistä siellä maalin takana. Raitasen kenttä Suomelta jälleen yrittämässä tilannetta. Taitavia harhautuksia esitteli Rainer Serves. Sitten tulee Novak. Novakin edessä kuitenkin Pasi Sormunen. Ja Novak on aika pahasti myöhässä, kun Suomi pääsee nopeaan hyökkäykseen. Korpisalo näkee mainiosti laidassa viinettävän Raitasen. Korpisalo itse maalin edustalle puolustaja. Sormunen ehtii kuin ehtiikin paikalle. Korpisalo olisi nyt viivalla laukojan paikalla. Sormusen syöttö epäonnistuu. Shinko. Shinko syöttö maalin eteen on hyvä ja Siekkisen hieno paraati pelastus. Ja sitten hän saa kahvittua kaiken lisäksi kiekon vielä hanskansa alle. Todella hyvin Shinko näki maalin edustalle syöksyvän Rent Pykan numero 11. Ja Saksan kavennusmaali oli jälleen lähellä. 10.35 on pelattu ja nyt on Saksalla ollut jopa pari kolme hyvää maalintekopaikkaa. Sen sijaan Suomella paikkoja ei tässä toisessa erässä ole läheskään siunaantunut niin paljon kuin ensimmäisen erän aikana. Ja Saksa voittaa aloituksen. Kaukolaukauksia on joitakin ollut. Suomi pelaa kauilas, mutta puolustamaan jostakin syystä ei ole päästy sillä tavalla, että tuollaisilla yksilön suorituksilla Suomen linjasta mennään läpi muutaman kerran. Sitten Ylönen, taitava käsittelijä syöttö maalin eteen. Kova törmäys keskialalla, Huura vie kuitenkin kiekon ja sehän on meidän kannalta tärkeintä. Huuran syöttö on huolimaton, Huuran uutinen puolustuksessa kova laukaus tulee, Siekkinen poimii kiekon hanskaansa, mutta ei uskalla peliä avata. Ja näin saksalaiset saavat aloituksen Suomen puolustusalueelle. Ari-Pekka Siekkinen on nyt toisessa erässä muutaman kerran